Tässä videossa mä esittelen teille mun uuden vuoden 2023-2024 raketit. Aloitetaan. Aloitetaan minipandalla. Ja näitä mulla on nyt 2 kappaletta. Näitä mulla oli myös viime vuonna. Minipandan lisäksi mä ostin myös toisen tämmöisen samanlaisen pienemmän padan, eli tämän dinosaur. Sitten vielä lisäksi on tämä Midnight. Ja seuraavana täältä tulee tämmöinen vähän isompi tuote, eli Grand Slam. Tän näköinen pakkaus. Ja tässä Grand Slamissa on 25 laukausta. Eli seuraavan pariin, ja seuraavana meillä on täällä Shark, jossa on myös 25 laukausta. Sitten seuraavana täällä on tämmöinen kuin Star Candle, ja näitä on 2. Ja tässä on toinen. Eli tässä oli nyt näitä byrokratian tuotteita. Mennään seuraavaksi näihin rakettitukun tuotteisiin. Ensimmäisenä nyt täällä on tämä Magnum Crano. Nämä on näitä pikkusia. Ja nämä on kyllä aika hauskoja. Pitihän niitä ottaa. Sitten seuraavana on Turbo Thundereita. Tän näköisiä. Ja näitä mä otin sitten ihan pari pakettia. Sitten seuraavana on Aare Arkku. Ja tähän tuli siis kaupan päällisenä tämä Aare Arkun metsästäjät. Että katsotaan minkälaisia nämä tulee olemaan. Joo. Ja siis täällä Aare Arkussahan on paljon näitä juttuja. Mitäs kaikkea täällä on? Lukeeko täällä jossain? Mä näytän nyt teille, että mitä täältä Aare Arkusta löytyy. Eli siis täältä Aare Arkusta löytyy tämmösiä. Eli täällä on tätä Pirun vannetta. Sitten löytyy kipinähyrrää. Sitten täällä on spinnerseitä. Nämä on mun mielestä pelottavia. Perhoset on myös mun mielestä pelottavia. Ei ikinä tiedä, mihin suuntaan ne lähtee. Sitten täällä on meteoriitti. Sitten täältä löytyy ekokranu. Sitten täältä löytyy ekokranu. Täältä löytyy vihreitä munakranaatteja. Ja sitten löytyy paukkumattoja 3 kappaleen. Ja toi oli toi perhonen. Siellä on aika paljon perhosia. Sitten lentokoneita. Sitten on pari timanttituulivuori. Ja vähän pienempi löytyy. Ja sitten löytyy vielä rätinäpaukku ja kipinähyrrää. Eli tämmöisiä täältä Aare-arkusta löytyi. Ja tosiaan Aare-arkun mukana tuli tämmöisiä pieniä taivaalle lentäviä, jotka on merirosvo 1 ja merirosvo 2. Ja näiden nimet oli siis Aare-arkun metsästäjät. Eniten mä odotan tästä Aare-arkusetistä näitä tietenkin, ja sit mä odotan timanttituulivuorta ja näitä paukkumattoja. Laittakaa kommentteihin, mikä teidän lemppari tästä Aare-arkusta oli. Ja ootteko te joskus sytyttänyt näitä? Oli tosi kiva, että tässä tuli nämä kaupan päällisetkin mukana. Seuraavana meiltä löytyy tämmöinen kuin revontulet. Ja mä en ole nähnyt tätä aikaisemmin, joten tämä tulee olemaan aivan uusi. Ja aika hieno kuva tässä kyllä on, pakko myöntää. No niin, ja sitten mennään viimeisen pariin. Eli viimeisenä mulla on rakettitukulta tämä iso Thunderpata. Ja tämä mua jännittää, koska mä en ole muistaakseni koskaan ampunut tällaista tai nähnyt tämmöistä. Byrokratialle mulla meni about 50 ja rakettitukulle meni vähän yli 50. Eli vähän yli satku meni loppujen lopuksi näihin tuotteisiin. Muistakaahan viettää turvallinen uusi vuosi ja ampua vain täysikäisen seurassa. Kiva, jos jaksat katsoa videon loppuun asti ja hyvää uutta vuotta. Hei hei!